Mä ja Helmi ollaan todella suuria kahviin kuluttajia ja päivässä meillä kahvia menee ainakin paljon. Mutta meidän lähes uusi kahvinkeiti on alkanut heti reistailemaan ja se ei melkein toimi. Ja tälle asialle tehdään nyt muutos. Mun ja Helmin unelmana on ollut aina joskus saada semmonen iso kahvikone, millä pystyy tekemään paljon erilaisia kahveja. Tällä videolla mä aion yllättää Helmin tällaisella kahvikoneella. Nyt lähdetään kauppaan. Heippa Rousku. Nyt lähdetään! Carpool Karaoke! Okei, täältä sitä tullaan. Okei, nyt ollaan kahvikoneen osastolla ja täällä on kyllä kaikenmoista härveliä. Mä tiedän mikä näistä pitäisi ottaa. Ja nyt löyty. Tässä se on. Tää on Leija. Täällä pystyy tekemään 12 eri kahvia. Seuraavana päivänä päättäväinen Santeri halusi antaa elämälle uuden mahdollisuuden. Oh my god. Nyt on kahvikone. Siis oikeesti, tämmöiset lahjat on kaikista parhaimpia, mistä sä hyödyt myös itse. Koska, vaikka tää onkin lahja Helmille ja yllätys Helmille, niin mä käytän tätä joka päivä. Se todella noloa. Eessä oleva auto tuijottaa mua, kun mä vlogaan täällä yksinä, niin mä lähden karkuun. Vaikka mä oonkin tehnyt YouTube-videoita vaikka kuinka pitkään, niin kyllä tää on silti julkisilla paikoilla välillä noloa. Mutta ei se haittaa. Muistakaa, se on ihan fine. Kotiin saavuttu ja tervetuloa unboxauksen pariin. Helmi on omassa huoneessa editoimassa, joten se ei näe tätä. Aloitetaan. Tikkutiikeri, pahoittelut, mutta sä oot vähän siinä tiellä. Miten se, mikä toi on? No, Tikku on ollut meillä kohta yli vuoden. Ja me ollaan tultu siihen tulokseen, että Tikun lempiasia on laatikot. Tää on painava. Siinä se on. Ja nyt mennään hakemaan Helmiä ja katsotaan Helmin reaktio. Mitä sä veikkaat, mitä se voisi olla? En mä tiedä. Nyt mulla ei ole veikkauksia. Apua, mikä se on? Eli voi olla eteisessä. Voi olla eteisessä. No vinkin, että sä kyllä huomaat sen. Huomaan. Niin. Etkö sä oon nähnyt sitä vielä? En. Oh my god, tää on kestänyt paljon pidempään, mitä mä luulin. Ai, espressokone. Ei oo espressokone. Mikä kahvikone? Kahvikone. Kahvikone? Mistä toi on? Niin. Mitä siitä? Aika hyvä. Me voidaan vaan päivittäin tehdä lattea. Jep. Mutta kello on ton verran. Niin nyt ei voida. Niin, ensimmäiset kahvit maistetaan huomenna aamulla, joten GS Riks. Good fucking morning, everybody. Helmi, nyt sä saat tehtävä. Sä saat kaataa tonne. Hyvä, sit sinne kaada maita. Laita ehkä ihan rohkeasti. Noin, se riittää. Oh, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miksi se tulee läpi? Tää kahvivalmistus meni nyt vähän liian panikoinniksi, joten otetaan nyt tämmönen hengitysharjoitus tähän väliin. Hengitetään rauhassa sisään. Okei, ystävät, nyt on testissä latte macchiato. Todella hyvää. Mä oon unohtanut ihan kokonaan, että tää oli Helmille ellytys. Mä tiesin, että tässä tulisit käymään näin. Jahas, se on sitten kakkoskierros. Tikkutiikerikin on kahvista kiinnostunut, mutta tikkutiikeri ei välttämättä saa juoda kahvia. Se voi juoda ensin Red Bullia ja sitten kahvia. Tosi hyvää. Laita sitä mun kahviin. Nyt ollaan matkalla kohti asuntonäyttöä. Kivaa. Mä oon menossa katsomaan mahdollisesti uutta meemitaloa, mutta älkää innostuko liikaa. Ei kansi uskoa kaikkea, mitä netissä sanoo. Teoriassa vois oikeesti muuttaa. Oh my god, tää on aika hieno. Seuraavaksi en ainakaan meni kuntosalille. Mä oon kietäytänyt siitä, vaikka mua yritettiin pakottaa. Silloin Santeri tajusi, ettei elämä olekaan täydellistä. Terve, salilta saavuttu. Ja siis arvatkaa mitä.
What the hell? Oh my god! Kattonut ihan sikana YouTubea. Siis mä rakastan yli kaiken kattoa YouTubea. Ja sen takia varmaan YouTubettaminen onkin mun unelma-ammatti. Ja nyt lähiaikoina mä oon kattonut paljon semmoisia niin kuin ihan perusvlogeja. Niin näissä vlogeissa aina ihmiset esittelee niiden outfitin ja musta se on jotenkin tosi söpö. Niin tervetuloa Santerin outfit-postaukseen. Aloitetaan lippiksestä. Mun lippis on, kun me oltiin meidän jenkkireissulla, niin tää lippis on jostain Los Angelesillä ja huppari. Tää on weekdaystä. Sitten pyjaamat. Mä siis elän näillä koko ajan. Niin nää on Prismasta. Okei, mä näytän teille meidän suihkua. Juup. Tadaa! Tässä on suihku ja tässä on sauna. Tää näyttää vähän sekamelskalta. Nyt tehdään tälle loppu. Okei. Sauna ja suihku makeover haul. Me käytiin Minimanissa ja sieltä lähti vaikka mitä mukaan. Eli tohon noin me ostettiin tämmösiä mustia pulloja. Niin me täytetään nää nyt niinku shampoolla ja hoitoaineella ja sillä vikalla mikä se nyt onkaan. Eli tässä on nyt ensimmäinen purkki. Niin satisfying. Hups! Tuli melkein yli. Hyvä. Nyt tää on täynnä. Oikeastaan aina kun tehdään tämmösiä asioita, niin aina menee yli. Vähän sama asia kuin on jossain raksissa syömässä ja sit kun ottaa jälkkäriksi sitä buffetista sitä jäätelöä ite, niin se menee aina silleen, että se tulvii yli. Mut se vaan kuuluu asia. Nyt on saippua, sit vielä shampoo ja hoitoaine. Tavoite on, että tää ei tuu yli. Hoitoaine. Ohi. Tämä on niin unsatisfying, kun toi menee yli. Tässä on kaikki pullot ja nyt alkaa hauska vaihe. Kysymys saattaa kuulua, että no Santeri, miten sä nyt tunnistat, että mikä on mikäkin? Mulla on tämmönen kone. Eli tähän mä voin nyt kirjoittaa saippua lol. Saippua lol. Juu, itse asiassa tälle mietinnän jälkeen olisi ollut ehkä hyvä idea laittaa heti tää nimi tohon purkkiin, koska mistä mä tiedän, mikä noista nyt on saippua lol? Oh. I fucked up, man. Nyt päätettiin, että saippua lol on tämä. Siinä se on. Shampoo XD. Kuinka kirjoittaa shampoo XD? Itse miten Jonnelta kuulostaa. To. Ai. Hoitoaine. Bräh. Tää on kivaa, kun tikku aina seuraa ihan kaikkialle, missä me vaan ollaan. Niin nytkin tikku tuli tekemään mun kanssa saippua lol purkkeja. Okei, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Estradille! Saippua lol! Shampoo XD! Hoitoaine, bruh! Älkää kattoko noita, mutta näyttää paljon kivemmalta. Ja broskit, sauna haul ei ole ohi. Nimittäin sen lisäksi me ostettiin vielä tahvo. Tahvo on kiuas tonttu. Merkin rikoisen tahvo, mä oon pahoillani. Tahvo tulee tohon noin. Kaikki kommentoi, hyvä tahvo. Tahvo saa kaverikseen pikkumyyn. Tikku, mihin laitetaan pikkumyy? Onks ideoita? Tikku on vähän huono välillä suunnittelemaan. Onks se tässä näin? Ehkä mä laitan sen tohon noin. Tikku, siellä ei oo vielä sitä hajua. Hei, älä pudota sitä. Tikku! Mutta nyt mä salaa näytän teille vähän tätä meidän asuntoa ennen. Ja nyt ollaan taas alakerrassa ja sitten lähdetäänkin takaisin yläkertaan. Joo, siinä on Tom. Se on vähän litistynyt. Ei se mitään, se on ihan tykännyt olla tossa noin. Sitten kun mennään portaat ylös, niin tässä aukeaa ehkä meidän koko asunnon niin kuin hienoin kohta. Siinä meidän pieni eläintarha. Spiderman, terve. Sitten Nallepu, terve. Ja Bulbasaur, terve. Mutta valitettavasti mä en nyt näytä teille tuota näkyvää, mutta kattokaa. Tässä on niinku tuolla alakerta. Ja tässä me nyt ollaan. Tässä sitten heti Spider-Manin vieressä on mun huone, mistä mä rakensin vähän niinku leffahuoneen ja sen mä ajattelin näyttää sitten seuraavassa videossa. Kiitos oikeesti tosi paljon sulle, kun katsoit videota tähän asti. Mä YouTubettajana tiedän, että moni ei kattonut tähän asti.